Joo, tää aihe on edelleenkin ajankohtainen, eli nämä eläimiin kohdistuneet taudit. Toki tässä viime aikoina on ollut suuria draamoja, jotka ovat ehkä painaneet tämän aiheen unohduksiin, mutta kyllä se BSE siellä Japanissakin on tällä hetkellä jyllää, mutta kaikkein suurin draama viime viikolta on speden kuolema. Kolme minun hartaus spedelle. Okei, meni jo. Tästä ei intensiivistä rukkerollia. Mennään, mitä tehdään.
Toistoa, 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 tänne alas.